polttoainekuormien saapuessa tälle tontille jokainen kuorma punnitaan pihalla olevalla autovaaalla ja joka kuormasta otetaan kosteusnäyte, että saadaan määritettyä polttoaineen energiasisältö. Turvekuormat puretaan suoraan taustalla oleviin lohkoihin ja hakekuormat puretaan pihalle, josta ne siirretään tänne polttoaineen vastaanottoon sisälle kauhakuormaajalla. Taustalla näkyvät pohjapurkaimet siirtävät polttoaineen seuraavalle kuljettimelle, joka vie sen sitten seulomoon. Tässä vieressäni oleva kuljetin tuo polttoaineen vastaanotosta tänne seulomoon. Ja täällä seulomossa poistetaan polttoaineesta kivet ja metalli ja murskataan polttoaineessa olevat isommat palat pienemmiksi murskalla, jonka jälkeen polttoaine jatkaa seuraavalla kuljettimella kohti kattilaa. Nyt olemme täällä kattilan ylätasanteella ja seulomosta kuljettimella saapuva polttoaine menee seuraavaksi tämän alla olevan kattilan sisälle palaen hiekkapedissä ja luovuttaen energiansa kattilan seinämissä kiertävään veteen, josta se sitten vaihtimen kautta siirtyy kaukolämpöverkkoon. Palaessa syntyvät savukaasut menevät jatkokäsittelyyn savukanavia myöten. Takanani olevien kaukolämpöpumppujen avulla kattilassa syntynyt energia siirretään kaukolämpöverkkoa myöten kaukolämpökuluttajien vaihtimiin käytettäväksi. Seuraavaksi savukaasut saapuvat tähän alla olevaan sähkösuodattimeen, jossa sähköisen varauksen avulla savukaasuista suodatetaan pienhiukkasia pois 95-99%. Sähkösuodattimen jälkeen savukaasut siirtyvät taustalla näkyvään pesuriin, jossa niistä otetaan lämpö talteen ja vastavirta periaatteella loputkin epäpuhtaudet poistetaan ja taustalla näkyvästä 60-metrisestä piipusta tulee vain vesihöyryä.